Ja myös Duplantis hypännyt 6 metristä. Kuusi metriä rimassa korkeutta. Duplantis. Oi, oi, oi. Mene yli! Mene kuin meneekin! Ai että. Tätä tänne tultiin katsomaan. Tätä tämä tuhatpäinen ihmismassa yleisurheilun kannattajat halusivat nähdä. 6 metriä leipäässä. Se on aina jotain taianomaista. Ja nyt sitten nyt saa Ilves toimia kuskina, kun mennään kiittämään tätä paikalle tullutta enimmäkseen ruotsalaisyleisöä, mutta kyllähän tästä nauttivat kaikki melkoista. 6 metriä. Se on hurja. Eikä tämä ole joka päivä sitä Duplantiksellekaan. 3. 6 metrin kilpailu tulee tästä. Viime vuonna Berliinissä ja tänä vuonna se 6.00. Ihaltava helppoa on tuo hänen hyppäämässä. Juoksu tulee todella korkealla ja tuo maastalähtö on niin sanotusti väliä. Seiväs on korkealla yläkädellä ja se hyppy liikkuu heti alusta saakka hyvin eteenpäin. Armand Duplantis, ei yhtään pudotusta päivän aikana. 6 metristä mentiin yli. Sitä ennen 5.91, 5.81, 5.61 ja 5.46. Finn Kampenin ennätys pantu nyt pari kertaa uusiksi tässä ja stadion ennätys samalla. Remontti.